Mitä sä odotat tältä ohjelmalta? Minkälaisia muutoksia? No mä odotan sitä, että kun mä annan itsestäni hyvin paljon, mä annan niin perheelle, ystäville ja varsinkin näille yrityksille, niin mä oon unohtanut itteni. Ja sen mä voin ihan suoraan sanoa, että se on tosiaankin unohtunut niin, että jos mulla on ylimääräistä aikaa, niin mä annan se ennemmin muille, kuin että mä laittaisin se itteeni. Ja nyt kun mä näin, että nyt tähän voi hakea, ja mä päätin, että kun mä oon tulossa 50, niin nyt on se aika alkaa miettimään myöskin itseensä. Miltä se tuntuu, kun laittaa aina kaikki muut etusijalle ja unohtaa itsensä? Se tuntuu raskaalta, mutta ja oikeastaan sen mä oon huomannut niin kuin tässä lähiaikoina, että kun on vaan tottunut aina siihen, että antaa, niin kuin tekee toisille paljon ja haluaa, että muilla on hyvin, niin kyllähän mä niin kuin huolan itteeni ja näin, mutta se, että laittaisi itsensä ensimmäiseksi, niin kun sitä ei ole, niin se huomaa, että siitä tulee semmoinen, että koko ajan sä vaan pidättelet vähän niin kuin itteesi, ja kun sä haluaisit olla enemmän niin kuin auki ja olla enemmän niin kuin, ja näyttää itsellesi myöskin, että hei, että täällä on hirveästi niin kuin itsellekin annettavaa, ettei vaan niin kuin anna sitten muille. Nyt mä haluan tosiaan niin, että mä lähden itselleni myöskin löytää niitä ratkaisuja. Kyllä, ja ihana kun oot täällä, koska nyt tämä tilanne tulee kääntyä toisinpäin. Me ollaan täällä sua varten. Ja miltä tuntuu nyt pistää itsensä etusijalle? Tää tuntuu jotenkin hassulta. Tää tuntuu hyvältä ja tää tuntuu oikealta. Ihana kuulla. Sulla on